Tärkeä juttu on oikeastaan se, että saadaan aikaa sille tieteelle ja tutkimukselle. Eli tieteentekijöiden ja tutkijoiden ei olisi tarvetta käyttää aikaa semmoiseen niin kuin toissijaiseen juttuun sen sijaan, että voisivat keskittyä paremmin siihen omaan tekemiseensä ja siihen ydinaiheeseen, joka on se tärkeämpi juttu. Esimerkiksi harvemman tutkijan duuneihin oikeasti kannattaa tämmöisten tallennusjärjestelmien kanssa peuhaamiseen niin kuin käyttää aikaa. Toinen asia on sitten ihan tämmöinen laadullinen, eli palvelulla pystytään niin kuin tuomaan niihin tukiasioihin sit laatuaspektia ja muun muassa tämmöisiä asioita, kuten esimerkiksi tietoturvaa paremmalla tasolla. Ja sitä kautta se on niin kuin, tuo niin kuin mahdollisuuksia entistä nopeammin ja ketterämmin tehdä sit niitä niin kuin tieteeseen liittyviä asioita. Kolmas näkökulma on sitten yhteentoimivuus, eli palveluita on helpompi saada pelaamaan yhteen kuin tämmöisiä erillisiä, irrallisia ratkaisuja. Esimerkiksi nyt taas se tutkimusaineisto tai tutkimusdata tai niiden metadata, niin jos ne on huijanhajan erilaisissa irrallisissa itsehankituissa paikoissa, niin ei niitä oikein saa yhteen toimimaan ja niiden löydettävyys ja saavutettavuus sen jälkeen on selkeästi heikompaa. Ja kolmas tai neljäs ehkä asia on sitten se, että kyllähän se nyt tulee resurssien käytön kannalta tehokkaammaksi ja kustannustehokkaammaksi, jos pystytään jotain asioita tekemään niin kuin keskitetysti. Mutta tämä on nyt sitten siellä niin kuin joukon jatkona ehkä niiden palvelun tuottajien näkökulmassa enemmän kuin tutkijoiden, mutta se tutkijoiden arki on se palveluiden tärkein asia.